No niin, tervetuloa seuraamaan junioreiden 2025 Suomen mestaruuskilpailuiden finaalikierrosta. Minä olen Jere Kukkurainen, kilpailun TD, ja vieressäni virallinen frisbeegolf-asiantuntija Toni Dahlberg. Tervepä terve. Tästä lähdetään seuraamaan finaalirundia ja jännittävät asetelmat. Eetu Tuominen 7 heiton johto. Ensimmäisellä rundilla tykitti 11 alle siinä ihan järkkysäässä. Muut siitä perässä. Noel on siinä kärkyllä, -11. Katsotaan, miten tää lähtee. Ykkösväylä, 105 metriä, oikealle kaartava, alamäkeä. Takana autti, mutta pitäisi olla näillä jätkillä ihan perus pöydiväyliä. Kyllä. Kello on 16.00 ja on aika päästää radalle MJ18-luokan kärkikortti. Ensimmäisenä tiille tuloksessa 18 alle paarin. Hallitseva juniorin Euroopan mestari edustaen Veto DG:tä, Innovaa, Sierra Vuorta ja Powergrippiä, Eetu Tuominen! Eetu lähtisi heittämään ykkösväylälle rystyy. Taitaa olla midari, millä lähtee heittämään pientä ylikääntävää. Oksanoli pitäisi päästä. Ja hyvältä näyttääkin. Tulee just toleen sopivan matalana. Ja maasta vielä Hyvällä skipillä ihan siihen. korinalle. Tosta on hyvä lähteä Korinalle. aloittamaan finaalia. Joo, ei tarvi paljon stressata sitä birdia. Tuloksessa 11 alle Taisi jäädä, paarin. mitä, 2 metriin. Hämeenlinnan Niskaaja edustava Joo, se on ihan nostohommia. Niskanen! Katsotaan, miten Noel lähtee vastaamaan. Noelin pitäisi lähteä vähän kirimään tästä. Niin. Ja kyllä tässä saa porukka laittaa vähän kaasua päälle, jos haluaa Eetunkin heti alkuun. Joo, kyllä ehdottomasti. No, vähän korkeampi linja kuin Eetulla. Näyttäisi sekin kumminkin ihan hyvin tuleva. Ottaa vikoihin puihin kumminkin. Ja Vähän sinne kummulle jäi. Voi olla vähän vaikea putti tuolta, ja jotenkin kun kori on aika korkealla ja autti takana, niin aika kuumottava aloitus. Rasmus Koski! Rasmus Koski. Vasenkätinen pelaaja saatu kuvauskorttiin. Tää on kiva nähdä. Joo, kyllä nykyään pitää yksi vasuri aina joka ryhmässä olla. Saa vähän nähdä ne eri linjat, mitä muilla on. Vähän jäi matalaksi nyt Rasmuksen avaus. Ja sit on jännä putti etenkin siihen alamäkeen. Joo. Mitä tosta olisi ehkä 15-20 metriä. Aika lailla jää. Ja Aleksi Hyvänen viimeisenä. Eli kaikki lähti tällä päkkäripelillä, ei kämmeniä tähän siis tästä ryhmästä. Ja vähän erikoista. Tää tuntuu, että näkee enemmän kämmeniä kuin mitä näkee rystyjä, kun on itse ollut pelaamassa. Mut ehkä tää on kovatasoisten pelaajien rystyheitto kumminkin sitten. Joo, se luulisi, että pysähtyy ehkä paremmin se rystyheitto siihen. Ainakin sille itse on miettinyt. Joo, voi olla, että muotoutuu sit helpompana kanssa, että tasaisempi peli. Jep. Rasmus laittoi ihan alle. Ja Noililla kans pikku runi siinä ja hyvin kumminkin jäi lähelle siinä. Aleksilla vähän tämmönen haastavan näköinen, onkohan voksat vähän edessä. Alapantaa just. Vähän matala oli kumminkin yritys. Noililla paluuputti. 6 metriä. Ois voinut ajatella, että laittaa, mutta ekan väylä jännityksen piikkiin. Jep, näinhän se menee. Katsotaan, jos muut saa putit nosteltua sisään. Jep. Ja voit tässä vaiheessa jo kuvitella, että Noel on nyt kumminkin Eetua lähimpänä tässä ja Eetu on tossa ihan korinalla. Joo. Aleksi on tässä ja Eetu on silti lähempänä. Eetu ei ole päässyt heittämään, kun muut on pudonnut jo pari kertaa. Jep. Aika hyvä aloitus Eetulle, jos sanotaan, että ehkä jännitti, että voiko tämän vielä hävitä. Ottaa siitä 1 strokin koko ryhmältä ja 2 sitten Noelilta, joka oli lähempänä. Jep. Mitäs mieltä Toni tästä väylästä? 196 metriä avaus pitäisi varmaan saada semmoinen 120-130 metriä eteenpäin. Tämä loppu menee tosi paljon ylämäkeä. Siellä löytyy auttia vasemmalta ja löytyykö jopa oikealtakin puolelta. Joo, nykyään. kummaltakin puolelta. Et siinä on semmoinen pieni OB-saareke tuossa ihan keskellä väylää. Sen yli kun pääsee, niin siitä on hyvä jatkaa sitten tuonne korille. Ei jää pitkää heittoa, mutta se on tekninen, kun se on niin paljon ylämäkeä. Jep. Eetu pääsi aika hyville paikoille. Eli just tuohon vasemmalle puolelle haluaisi niinku oikeakätinen, että pääsisi hysseä sinne. Siellä on semmoinen niinku käppi, mihin tavallaan lähtee kaartamaan. Joo.
Nyt onkin jännä tää vasurin linja. Vasurina voi ehkä olla silti, että haluaa hakea silti tänne vasemmalle, kun siinä tulee se iso kuusi tielle, jos menee liikaa oikealle, mutta ehkä nyt jää vähän liian vasemmalle, että sieltä voisi mitään helppoa heittoa hakea korille. Pitäisi olla ihan pelipaikalla kumminkin. Ja Aleksilla just yli sen OP-saarekkeen. Siinä olikin vähän heti pikku jännää siihen kakkosväylän alkuun. Kaikki tähän mennessä ihan hyvillä paikoilla. Ei ongelmia avausheitos, vaikka tämä alkukäppi nyt ei pitäisi tulla peliin, mutta yllättävän usein tulee sekin silti. Ei näin tämän tasoiselle kaverille pitäisi tulla kyllä kenellekään. Että. Jep, mutta just Noelilla ja Eetulla tällaiset tosi pitkät avaukset. Nämä on aika perus, mitä tähän tämän tasoiselta kaverilta odottaakin. Tästä varmaan semmoinen 80 metriä jäljellä. Pitää saada se osua ihan koko matka käppiin, että saa ton viimeisen skipin tonne ylös korille. Jep. Voi myös pelata korkeampana ja kovempana. Siellä on backstoppi, mihin voi osua ja jäädä silti lähelle. Että se virhe, mitä ei halua tehdä, on jäädä liian aikaisin näihin puihin vasemmalla tai kyllä. joutua liian pitkälle oikealle, koska sieltä ei ole sit mitään puttia enää korille. Jep. Eli just sillä on jätetty tonne vähän noita pieniä, että pitää miettiä tasan tarkkaan, mihin laskeutuu tässä. Noel vähän hipoin sitä oikeata ja just tää. Tää tapahtuu tosi usein, että on vähän liian leveä, ottaa puukikin ja nyt ollaan 20 metrissä, ei ole linjakorille. Kyllä. Ei tulla kumminkin näyttäisi, onko putteri jopa kädessä, että on näin lähellä. Vähän siihen liikaa oikealle puolelle ja siihen kuuseen. Toi ei väylän puolelle, niin siitä voi aika turvallisesti runaa ton putin. Saa nähdä, kuinka aggressiivisesti lähtee sitten. Jep. Noel oli niin pitkälle, että se oli selvä leijappi ja näytti olevan korkeallakin joksia. Että ei varmaan edes miettinyt mitään, että lähtisi yrittämään tosta. Joo, ei sieltä kannata ehkä lähteä yrittämään. Siitä voi vaan tulla bogikorttia, kun lähtee koittamaan. Eetu kumminkin pitkä runi ja yläpantaa. Ja siihen se taitaa jäädä 5-6 metriä. Jep. Rasmukselta hieno pöydi. Tähän just epäilin, miten hän vasuri tämän hoitaa ja hoisi aika tyylikkäästi hommalta. Aika tyylipuhdas suoritus. Jep. Ei tulta loistopalari siihen. Onko se vielä Aleksi tässä 5 metrissä? Ottaa Pirkon. Vähän joutuu mennä haaralle. En tiedä kuinka itse varma siinä asennossa on, mutta ei pitäisi olla tuolta etäisyydeltä ongelmaa. Niin, jätkät on tähän asti päässyt, niin voi kuvitella, että kaikki pitäisi niinku onnistua finaalipäivänä. Ei tässä turhan paljon pitäisi olla ongelmia tässä 6 metrin sisällä ainakaan kenellä. Niinpä, just näin. 3. väylä. Tää on vähän samanlainen kuin toi ykkösväylä, ehkä hieman pidempi. Ja, no mitä mä nyt sanoisin, ei niin jyrkkää antsaa tarvi laittaa tähän heti alkuun. Mutta katsotaan. Kiinnostavaa nähdä, että suositaanko tähän vähän enemmän kämmentä, koska tässä se on selvästi se pelatumpi peli niin kuin paikallisilta ja niiden kanssa, jota on itse pelannut. Jep. Rasmuksella vähän jäi tuollainen suoraksi, että se ei päässyt feidaamaan sinne käppiin, mikä on tuo oikealla. Joo, vähän Rasmuksella on ollut avaukset hiukan matalia tähän alkuun. En tiedä, onko se just jotain jännitystä tai jotain, mutta ihan pikkasen matalia. Ykkösväylälläkin jäi sinne nurmikkoa sitten, kun ei saanut liitoa alle. Jep. Eetulla tää oli ihan putteri. Mä pääsin tässä vaiheessa itsekin mukaan katsomaan, niin Noniin. tää oli putteri ja vähän se jäi pitkäksi. Sanoisaanko, että ehkä just 10 ulkopuolella. Joo, no ihan etuetäisyyksillä viime väylästä nähden. Jep. Noel. Tää taisi olla joku midari. Ja Se tulee aika hyvin, mutta viimeiseen puuhun ennen kuin olisi päänyt greenille asti. Mutta ei jäänyt puita onneksi siihen eteen, että pitäisi päästä yrittää tosta vielä. Tämä on yllättävän kinkkinen paikka. Siellä on aika monta oksaa ja puuta, mitä pitää väistää, että pääsee greenille, jos lähtee tota reittiin. Mutta hyvin se näytti tuleva. Jep. Tässä on nyt tää Noelin yritys. Rohkeasti korin yläpantaa hipasee, mutta vähän korkeaksi jäi. Jep. Ei tulla sitten taas Ja naulaa. Kyllä. Vähän yli 10 se taisi olla. Rennosti näyttää poika pelaava. Joo, ei 10 heiton johto. Värähtänyt tohon, että Aleksilla tuli hyvin tänne. Tää on aika perus, minne Aleksilla tuli tää
hienosti menee. Eli toi on aika peruspaikka, minne rystyllä tulee avaukset. Pääsee vähän feidaa sinne. Hieno birdie. Se on yllättävän mukava paikka olla tuolla, kun ei puttaa niin kuin tonne kuusien alle. Niin vaikka menisikin ohi, niin ei pitäisi olla ongelmaa sit paluuputis. Ei tule mitään tielle. Näin. Saatiin kaikki pelaajat koriin ja 2 paaria ja 2 birdia. Hyvä tahi on pojat saanut tähän alkuun nyt. Kyllä. Tästä on hyvä lähteä nelosväylä. Mitäs toni nelosväylä? Nelosväylä, par 5 ja 251 metriä. Avaus pitää saada vaan ulos gäpistä, joka on valtava. Toinen heitto on ehkä se tärkein heitto, saada se tänne mandopuun vasemmalle puolelle ja silleen, että sulla jää 60-70 metrin lähäri, kun se loppuväylä on niin tiukka. Jep. Tää on vähän se, mitä pitäisi lähteä hakemaan, että tonne leveelle, siellä on tilaa pelata ja just jos pääsee noille etäisyyksille, niin näkee ton seuraavan gapin ja siitä ei ole sit vaikea heittoa enää sinne. Eetu lähti vähän kovempaa heittää tähän kuin mitä ehkä tarvii, mutta se tulee varmasti hyville paikoille, kun oli noin vakaa kiekko. Joo, tässä ehkä itse, kun pääsin katsomaan vierestä, miten jätkät pelas, niin tää oli ehkä vähän yllättävä, miten ne sitten lähti tästä, mutta ensimmäisenä jätkät totta kai tykitti kovaa sinne, että pääsee lähelle sitä käppiä. Mutta sitten sanotaanko näin, että pelasi väylän tosi paljon aggressiivisemmin, mitä itse on nyt nähnyt tässä muutaman vuoden aikana, miten tätä pelataan. Okei. Eli Tonille on vielä vähän niin kuin mysteeri, mitä tässä tapahtuu. Tästä tullaan itse sokkona katsomaan tätä, niin ei ole mitään hajua, mitä porukka on sitten oikeasti pelannut näitä. Eli siitä Aleksi. Siitä niin lähdetään oikein kunnon isoa siivua hakemaan. On toi peli itsessään, että jos se sattuu, pääsee uimaan, niin siitä voi päästä putillekin asti. Et. Joo, kyllä. Kisoissa muutama iikle taisi olla tähän väylään, että kyllä sinne ihan siis pääsee hakemaan. Jotenkin ei tullut itse niin paljon ajatelleeksi sitä silloin, mutta ihan siis selvästihan tämä on ihan iiklettävä väylä. Ainakin etäisyyden puolesta. Ehkä me ruvetaan lähelle sitä pappasarjaa, niin pelataan par vitosena ja haetaan sitä helppoa birdia. No, Toni voi vielä puhua omasta puolesta, mutta katsotaan nyt, jos tänne noin etäisyydekselle pääsee, niin on muuten todella hyvä heitto. Tämä on muuten todella hyvällä paikalla. Tuosta lähti itsekin runaamaan jo. Jep, kyllä. Ja mitä tekee Eetu? Pienellä flipillä. Saiko väyläosuma siitä? Ei. Aika lähelle päästä käppiin, mutta etenkin siellä oikealla puolella siellä on niitä puita. Eli tässä niinku tuo vasen puoli, se on selvästi avoimempi, että vasemmalta pääsee helpommin sinne. Sielläkin puita toki. Tässä on tämä, että lähdettiin aggressiivisesti hakemaan, niin se voi olla, että joutuu äkkiä semmoiseen paikkaan, mistä ei olekaan niin helppoa heittoa sitten enää korille. Tuossakin oli aika paljon puita tiellä. Tuli kumminkin hyvin toi, oliko se Aleksin heitto? Joo. Tuli tonne, taisi tulla kakkosrinkiin. Jep. Ja Rasmuksella sitten just tää vasen puoli, niin tää on tosi tiukka. Siellä ei paljon päivän valoa näy sit, kun on aurinkoinen sää. Tänään nyt ei taida muutenkaan näkyä, mutta... Ei. Mutta niinku, toi on kyllä niinku... Toi on käytännössä niinku paineaispaikka just tuolla väylällä, että ehkä niinku ainoita paikkoja, minne ei halua joutua. Joo. Mutta silti niinku nyt pääsi hienosti sit poiskin siitä. Joo. Taitaa selvitä sit, jos ton laittaa, niin ihan vaan bogilla. Joo. Et kyllä sieltä helposti tulee sitten pahempaakin, kun siitä ne gapit ei suurena, vaikka pääsee se 3 metriä eteenpäin. Siellä on kiekon mentäviä aukkoja joka suunnassa ja kaikki näyttää sieltä, no ehkä mä tohon voisin osua. Niinpä. Ei tullut hyvä hyppyputti sinne korillua. Nyt katsotaan, mitä Noel tekee. Nyt on iikleputtia tarjolla. Rohkean näköinen. Yläpanta. Siis älyttömän hienosti pelattu. Saa nostopöydin siitä, mutta olisi se iikle ollut kiva. Ois se ollut. Saada edes yksi heitto kiinni nyt takaisin Eetua. Se on vähän päässyt karkaamaan pari ekan väylän jälkeen. Kyllä. Aleksiltakin loistorunisi, mutta just vasemman puolen ketjuihin ja ei se. Niinhän se tunnetusti ei jää. Sieltä niin nostellaan se birdie pois, joka tuntuu tässä vaiheessa varmasti paarilta. Etenkin kun yrittää jahdata tai Eetua tuossa tuloksessa, niin se ei varmasti tunnu tällä hetkellä sitä, mitä haluaisi.
Rasmukselle bogi voi sanoa, että jopa hyvä suorite sen jälkeen, niiden 2 väliheiton jälkeen, mitä tapahtui siinä vasemmalla mettässä. Jep, kyllä. Ja sitten henkilökohtaisia, voisiko sanoa lemppareita, pelaajien inhokkeja, on tämä vitosväylä. Siis ylivoimaisesti radan vaikein väylä, 160 metriä par 3 alamäkeä. Ja tässähän siis koko kisan ajan finaalirundi pois lukien, niin oli koko ajan kova vastatuuli. Ja käppiin pitäisi osua, paitsi jos olet Eetu Tuominen ja teet näin. Ai, tuollakin on niinku gäppi. Sitä en ole tullut itse ajatelleeksi. Joo, ja ei tullut ratasuunnittelijakaan tässä ajatelleeksi, että siellä on mitään, mutta näköjään. Näköjään siellä löytyy joku aukko, mihin ei ehkä itse sitten vaan yletä niin sanotusti. Mutta toi gäppi, mihin pitäisi pelata, okei. Täällä niinku kaikki pelaa yli vissiin. Toi todellinen gäppi on siis, onko se ehkä 1,5 metriä leveä? Kyllä, joo, niin se on laskettu, että 1,5 metriä leveä. Siitä mahtuu just 2 harteikasta ihmistä samaan aikaan läpi. Tähän kun lähtee heittämään, niin jos se tuon gäppiin osu, niin se on bogi lähes automaattisesti. Melkeinpä joo. Ja just tää, että kun ne puut on niin lähellä siinä, niin Aleksi just kimposi sinne vasemmalle. Ja tää vasemmalla, melkein ainoa peli, mitä täällä tuntuu olevan, niin on heittää siihen väylälle vähän eteenpäin. Ja nyt kun lähti vähän aggressiivisemmin hakemaan, niin ehkä pääsi tarpeeksi eteenpäin, että sieltä pystyy pelaamaan jo vähän sinne pellon puolelle. Katsotaan. Aleksillakin osui näköjään puuhun. Ihan ei nähty sitä, mutta Aleksikin täällä vasemmalla puolella. Ja toi tuntuu olevan se, niinku, se mitä tuolta voi tehdä. Sitten sitä pelataan sitä bogia. Välillä siellä ei ole edes tilaa tehdä noin paljon etenemistä tuohon väylälle. Et aika hyvään paikkaan loppujen lopuksi sit joutui. Rasmuskin niinku, siis oli heitto, mutta mistä asennosta joutui heittää? Oliko kummatkin polvet maassa ja siis oksien ali. Akrobatia niinku. Aleksilta nyt on päässyt jo niinku lähäripaikoille, että perushyssejä sitten tosta avoimelta pääsee. Eli nythän Toni ei varmaan, onko sä nähnyt raivattua vielä tätä? En ole raivattua greeniä nähnyt. Joo, mutta tämähän nyt ihan loppuaikoin saatiin raivattua, niin nyt se näkyy tosi kivasti se korikin sieltä, niin kuin tässä näkyy. Ja, nyt ei heitetä enää sokkona tonne puitten siemekseen, vaan saa ihan nähdä mihin heittää. Ja voi jopa helpottaa aika paljon sitä lähäriä. Ehkä se on ihan kiva tämmöisellä väylällä, johon tuntuu tulevan aika vähän birdejä. Kyllä. Ja nyt tässä vaiheessa, kun jätkät on jo greenillä, niin voin sen verran sanoa, että kisan aikana siis 3 birdiä. 3 birdiä saatiin tähän väylään. Et selvästi niin kuin radan vaikein väylä. Ja jäätävä propsi kaikille, ketkä tähän onnistui sen birdin ottamaan. Se on kyllä huikea suorite. Se on kyllä todella hyvä suorite ottaa tähän birdi. Tuntuu varmasti Eagleltä ottaa tää birdinä. Ja Aleksikin tähän nyt otti pogin, mutta siis mahdollisuus on niin paljon pahempaan aina. Joo, toi Rasmuksen bogi pelaa varmasti alle keskiarvojen niin kuin viikonlopun ajalta. Jep, tai siis oliko niin Aleksin bogi. Rasmus otti nyt tuplan siellä. Niin Aleksin bogi, anteeksi. Mutta kyllä ratasuunnittelija pistettiin nöyräksi, kun jätkät pelasi ylhäältä ja sen jälkeen normaali lähäri tonne korille, niin ai. On se. No, siinä pelattiin sitä paaria ja toi oli helpoin tapa saada se, et eihän tuolta ylhäältä varmasti, en ehkä sano kukaan, mutta ei pitäisi ainakaan kenenkään pelaa pirkkoa. Jep. Ja äsken oli niin kuin vaikein väylä, ja nyt mä sanoisin, että tää on varmaan niin kuin helpoimmasta päästä tää kutosväylä. Mitä mieltä on Toni? Kyllä mä oon samaa mieltä, että jos ihan pelkästään birdiä pelataan, niin tää on kyllä helpoimpia väyliä. Jep. Et siinä on kumminkin toi fairwayn aika antelias. Tuossa nyt Eetu lähti varmasti hakemaan korille asti, niin toi jäi vähän vajaaksi, niin sit se joutuu tuohon tiukempaan auttiin, joka tuossa alamäessä on. Mutta jos se olisi ollut 10 metriä pidempi, niin se olisi ollut pelissä. Joo, ja Eetulla just se vasen puoli tuli sinne peliin. Eli jos se tulee sinne vasemmalle, niin siitähän se skippivaara on etenkin just isompi, kun se sloppaa siitä. Lippumies näyttää tässä punasta, mutta kohta nähdään, että tilanne ei välttämättä ollutkaan ihan sitä, miltä näytti. Tässä Aleksi, tää on parempi linja kuin Eetulla ja Noelilla. Tää tulee
just johonkin 30-35 metriin, että siitä on vaan ihan hyppyputti korille. Vähän konservatiivisempi linja, ei haettu ihan korille asti. Rasmus pelaa tähän sitten ihan kämmentä ja sekin tulee siihen alamäkeen. Jää vähän lyhyemmäksi kuin Aleksi, mutta se on ihan semmoisilla paikoilla, että siitä pitäisi kyllä näiden kaikkien ottaa Pirkko. Ja tässä on tämä Noeli-heitto. Tätä katteltiin aika pitkään tässä, että onko se pelissä vai eikö se ole pelissä. Ja kyllä siinä oli kaikki aika, ei kukaan osannut oikein sanoa, että oliko se vai eikö suoraan. Jahan nyt me leikattiin tästä jo Rasmuksen heittoa, mutta Rasmukselta tommoinen normi foreneppi. Ja tosiaan tässä jätkät totesi, että Noel oli pelissä. Itse olisin antanut se saman tuomion. Se oli niinku just, mutta se oli... Nurtsi vähän teki vaikeaksi sitä nähdä, että oliko se pelissä vai, mutta just se näytti olevan pelissä. Vähän ehkä tommonen tilanne, että kun se on niin lähellä, niin voiko sen hyvällä omatunnolla tuomita ulos, on ehkä se ajattelutapa, niin kuin, mitä pitäisi olla tossa. Ja jätkillä just ne puhuu sitä pelaajan etua siitä, että on niin vaikea nähdä. Aika hyvä runi antoi 25 metristä. Joo. Siinä pelasi vielä periaatteessa ihan Pirkkoa, vaikka Autti oli mennyt avaus. Niinpä. Aleksilla oli se Eagle-putti anteeksi, ei mennyt se, ja Eetulla sitten vähän pidempi birdie-putti oli tuolta OB jälkeen, mutta paarin vielä siivos. Ja Noelille birdie. Helposti hoidettu pois. No niin, siitä sai yhden heiton takaisin. Sitä ehkä tässä vaiheessa ruvetaan tarvimaan. Kyllä. Mitä 9 heiton ero. En tiedä, onko jahtikortista tullut ketään tähän kintereille, mutta todennäköisesti mennään aika lailla näillä miehillä kärjen osalta. Jep. Joo, sen verran haastava tämä rata on, että kyllä aika vaikea on takaa tulla tässä vaiheessa. Joo, väylä 7. Vähän tämmöistä oikealle kaartavaa taas. Tämä viettää yllättävän paljon ylämäkeen tämä väylä. Korille on aika vaikea päästä, se on niin tiukka se linja, mihin pitäisi osua ja pitäisi liukua mäkeä pitkin vielä eteenpäin. Varmaan tullaan näkemään jotain kakkosringin putteja. Joo, kyllä. Aleksilla ainakin näytti ihan hyvältä avaus. Jäiköhän se vähän lyhyeksi. Noelilla tai mitä yleensä tapahtuu, että ei ihan pidä loppuun asti kulmaa, mutta hyville paikoille näytti jäävän silti. Joo, vähän yli 10 putti. Tosi hyvällä paikalla, varmasti tyytyväinen lopputulokseen. Yep. Rasmus pääsee pelaamaan vasurilla tähän, niin tämä on itse asiassa varmaan kivempi tulla tänne korille. Taitaa osua siihen ainoaseen suojapuuhun tuohon keskellä väylää. Jep, just näin. Ja sitten jää siihen ojan puolelle. Mites Eetu lähtee? Lähtee hakemaan ylikääntävää. Eetukin vähän korkeamman linjalla ja itse asiassa taitaa olla vähän suorempi kiekko. Joo, ja pikku pusunotti just siitä toisesta reunapuusta ja aika hyville paikoille päätyi tonne. Joo. Toivottavasti ei ole koivut tiellä tuohon, kun lähtee puttaan, mutta ei ainakaan omaa silmään näyttänyt siltä. Jep. Rasmuksella ihan normi lähäri sinne korin alle. Aleksi tästä olisiko se vähän yli 10 ehkä tästä, mitä tonne Toni. Joo. Alarauta ja pysähy jo. Ja siinä löytyi joku hyvä kanto, mihin pysähtyi. Johonkin 6 metriä. Etu 9 ja siivoo pois, kyllä. Ei hillitä kaasua. Ja Noel sanoi, että minä teen myös ja sinne siivoo. Siivoo myös oman pöydinsä pois. Oli hyvin tärkeää laittaa tuossa, kun pääsi puttaa Eetun jälkeen. Että kun Eetu laittoi, niin sitten pystyy itse vielä paikkaamaan sen, että ei nyt ainakaan isompaa johtoa saa tähän. Kyllä. Etuisin loppupuolelle. Ja Toni, tähän väylään saatiin myös yksi hole in one kisan aikana. Hole in one? Kyllä, ensimmäisenä päivänä. Keneltä semmonen? Nyt en ihan muista ulkoota, mutta yksi hole in one. Ja jos katsot tätä videoa, niin iso onnittelu sulle siitä. On aika huikea suoritus. On aika kova suorite kyllä. Onnittelut sinne. Sitten meillä 8 väylä, par 4. Tämä on tämmönen niinku hevosekengän muotoinen, eli ensin tosi ylös ja sitten sieltä jätkät pelaa niin pitkälle tätä, että saavat melkein suoran lähärin sinne. Joo, yleistä on, että jää vähän semmoinen oikealle kaartava lähäri, joutuu ehkä hakemaan just kämmenellä, että saa sen tarpeeksi oikealle sitten ja pysähtymään siihen ennen kuin pudotaan kalliolta alas. Mutta nämä kaverit pelaa sen kyllä niin pitkälle, että tosta ei kyllä jää muuta kuin suora heitto. Jep.
Aleksi saako heiton tarpeeksi korkealle? Toi taitaa jäädä just niille paikoille, mihin normaalit heittäjät joutuu. Et ei sieltäkään mahdoton lähäri ole, mutta semmoinen vähän vaikeampi. Joutuu vähän kierrellä puita. Ja sitten vasuri taas yllättää omilla aseillaan. Ihan keskellä väylää perushyssä. Sanoo, että ei tarvitse mitään antsoja laitella tähän jätkät. Joo vaan, pelaan normihyssä. Kaikki väylät on suunniteltu vasureille. Kyllä. Tää on niinku aika se peruspaikka, mihin joutuu tällä väylällä. Aleksi jäi sinne ja vähän klippasi johonkin puuhun siellä matkalla. Pitäisi olla pitkä putti kumminkin tosta vielä. Joo, saa nähdä, jos uskaltaa lähteä runaan, että se on aika paha se pudotus korin takana. Joo. No itse asiassa taisi jäädä Noilla tosi suotuisat rollit korin alle, wow. Ei tulla ihan hyppyputti vai? No joo, siis juu. Okei. Okay. Varmaan joku 50 metrin hyppyputti, mutta mikäs siinä? Joo, jos löytyy, niin kai sitä saa käyttää. Jep. Jäi muuten aika hyvin se Eetun hyppyputti, että sehän meni pitkäksi tuosta kalliosta ja pysähtyi sitten kumminkin 5 metriin. Jep, mutta siinä on kumminkin footingi jo vähän ja etenkin kun on vähän liukasta tuolla, niin saa nähdä millaista täällä on vielä laittaa putteja. Joo. Nyt on Aleksi on kyllä aika primo pyöri paikalla tästä. Vähän matala. Just se pudotus siellä takana, Joo. ehkä pikkusen mielessä. Kyllä se äkkiä pääsee hiipit tuohon mieleen. Niinpä. Eetu vähän joutuu haaran puolelta hakemaan. Jo, oli vähän vasemmalla ja korkea, niin ei sitten kori nappaa. Joo. Ei tästä kuvakulmasta kyllä nähnyt, että oliko vasemmalla, mutta näytti vähän siltä, että pääsi tolpan vasemmalle puolelle. Ja siitä polkas sitten ulos. Noelille sitten siitä 1 heitto kiinni ja 8 jäljellä. Jep, mutta kyllä Noelin ilme näyttää vieläkin aika vakavalta, että ei tää tietää itsekin, miten vaikea tilanne tää on. Että... Ja nyt pitäisi melkein ottaa joka väylällä jo 1 heitto kiinni. Ei nyt ihan olla siinä tilanteessa vielä, mutta Jep. lähestyy koko ajan. Väylä 9, 101 metriä. Ihan hiukan oikealle kääntävä väylä. Porukka heittää tähän varmaan putteria tai ehkä midaria pienessä antsassa. Jep. Ja just tästä Noel hakee ton koivun vasemmalta puolelta. Yleensä voisi kuvitella, että kuusen ja koivun välistä, mutta toikin näyttäisi toimiva aika hyvin. Näyttää toimiva ihan hyvin. Joo, se normaali linja taitaa tähän olla kyllä tämä, että heittää tuohon oikealle puolelle. Paitsi, että tässäkin haetaan tuolla leveät. Ehkä se on sitten se leveämpi linja. Ai ja tästä, nyt on pakko sanoa tässä, että Eetun heitto kuulemma, se meni just korin ja ketjujen tasalta. En tiedä, kamera ei ihan vissiin sitä saanut. Vai oliko se tämä? Oi! Se on 10. Mä oon siellä, Eetunkin kiekko siellä näytti olevan ihan tuossa vieressä, että voi olla, että Eetunkin on mennyt ihan siitä ketjujen korkeudelta. Samoilla mitoilla oli molemmat. Jep. Mutta näyttää siltä, että se koivun vasen puoli on se peli. Eli jos menet radalle pelaamaan, niin pelaa sieltä vasemmalta puolelta. Älä kuuntele meitä. Kyllä nämä tietää. Näytti toimivaa ihan hyvin mennä sieltä vasemmalta puolelta. Aleksilla on vähän jäänyt tollaisia pitkiä putteja, että varmasti jää harmittamaan se. Kumminkin tommosia, ja sieltä siivoo taas. Noille Pirkko. Siinä on Eetulle pieni paine. Eetulla oli vissiin se 7 metriä jäljellä. Jep. Täältä Aleksi alarautaan. Nyt Eetu. Mikä on mitta? Ehkä just 8. Pieni hysse ja laittaa se sisään. Taas, kyllä. 23 alle, 1 jäljellä. Alkaa tässä vaiheessa tuntua siltä, että tää on ihan niinku paraatijuttuja, että kävellään varata loppuun ja katsellaan mitä tulee. Säätekijät, olosuhteet ei vaikuta mitenkään tässä enää. Ei. Pitäisi vaan pelaa ja takauisi kumminkin aika perusväylää tulossa vai mitä mieltä oot, Toni? On. Ei siellä isompia kompastuskiviä pitäisi tulla. Ei näille pelaajille. 11 voi olla kiinnostava. Mutta lähdetään katsomaan, miten jätkillä lähtee sitten kamppailu niin kuin noista vähän himmeämmistä mitalleista. Että hopea, no on se tällä hetkellä kohtuu hyvin, se on tuossa Noelilla, mutta pronssin kohtalo, kenelle menee pronssi, niin se jää nähtäväksi vielä tässä. Tulkaa takas kattoo takaisin. Kiitos, että katsoit tän.
Jep, palataan ysin parissa. Kiitos. Kiitos.